Marraskuun treenihaaste olisi seuraavanlainen. Työnnä ensin kelkkaa 60 metriä 15 metrin pätkissä. Eli työnnät 15 metriä toiseen suuntaan, ja jonka jälkeen käännät kelkan ja työnnät 15 metriä toiseen suuntaan. Paino kelkassa on naisilla 80 kiloa ja miehillä 100 kiloa. Skaalattuna ne on 60 ja 80. Kelkan työnnön jälkeen siirryt hiihtolaitteelle, jossa hiihdät ensin 15 kaloria, jonka jälkeen siirryt wall-ball-heittoihin ja teet sieltä 15 heittoa. Tämän jälkeen taas hiihtolaitteelle ja sieltä 10 kaloria ja 10 heittoa. Ja sitten seuraavaksi 5 kaloria, 5 heittoa ja taas 10 kaloria, 10 heittoa ja viimeisenä 15 kaloria ja 15 heittoa. Pallossa on painona naisilla 6 kiloa ja miehillä 9 kiloa ja skaalattuna ne on sitten 4 ja 6. Tulos on yhtä kuin aika ja paras aika palkitaan sekä lisäksi myös kaikkien osallistujien kesken arvotaan palkinto. Oman tuloksen voi laittaa tuossa varsinaisessa taulussa näkyvään listaan, eli laitat siihen oman nimen ja tuloksen ja katsotaan sitten marraskuun lopussa, mikä tilanne.